Oikein hyvää huomenta Kiotosta, Ginkakujilta, eli hopeiselta paviljongilta. Mä en ehkä kestä, täällä ei ole ketään tällä alueella. Mä oon toki tosi aikaisin liikkeelle, että tää aukesi vasta. Mut siis niin rauhallista. Mä en ole pitkään aikaan käynyt täällä, niin mä ajattelin nyt tulla, kun mulla on kerran aikaa. Mä nukuin myös aika huonosti nimittäin. Eilen illalla tätä paikallista aikaa tuli tietoa, että noi Osakan lennot loppuu nyt sillä, että 23. päivä on viimeinen lento täältä nyt sitten takaisin. Tänään on siis 19. päivä, joten mä laitoin nyt sitten viestiä, että miten niiden siirtämisten kanssa. Sieltä nyt tietysti siellä on ihan hirveä ruuhka, että sieltä ei vielä ole tullut mitään, joten ei muuta kuin odotellaan. Nyt on tietysti Suomessa keskiyö, täällä aamu, joten mä nyt nautin tästä aamusta täällä. Tervetuloa mukaan mun päivään Kiotoon. Tämä hopeinen temppeli, hopeinen paviljonki, Ginkakuji, rakennettiin tuossa 1400-luvun lopulla. Tämä rakennettiin Ashikaga Yoshimasa shogunin eläkepäivien mökiksi. Sitten hänen kuoleman jälkeen tästä tuli temppeli. Sen takia sanotaan hopeinen temppeli tai hopeinen paviljonki. Hieno paikka. Tätä ei ole koskaan kuitenkaan hopealla päällystetty niin kuin esikuvansa Ginkakujia. Eli täältä löytyy tuolta Kitajamalta eli Pohjoisvuorilta tämmöinen paikka kuin Ginkakuji, joka on taas sitten kultainen temppeli, kultainen paviljonki. Ja tämän kultaisen temppelin rakennutti sitten tämän hopeisen temppelin rakennuttaneen shogunin isoisä. Eli tämä vähän niin kuin sen mallin pohjalta tehtiin. Kuten sanoin, ei ole hopealla päällystetty, mutta sanotaan, että tässä oli aikaisemmin sellainen lakkaus päällä, musta lakkaus, ja sitten kuun valo heijastui hienosti siitä. Toisaalta taas sitten, kun itse katsoin tuossa aamuauringossa, niin aika ihanasti kyllä toi vesi kanssa heijastui tuohon pintaan. Ja kyllä se hopeiselta mun mielestä näytti. Täällä on kyllä oikeasti ihan todella hiljaista. Joitakin japanilaisia turisteja näkyy, tosi vähän ulkomaalaisia. Mä näin yhden semmoisen niin kuin länsimaalaisen ryhmän, se näytti vähän isommalta ryhmältä, että sinänsä jännä, että mä ajattelin, että kaikki olisi ehkä jo lähtenyt täältä pois. Mutta siis tosi ristiriitaiset fiilikset, koska siitä on oikeasti ihan älyttömän kauan aikaa, kun näitä kohteita on päässyt näkemään hiljaisena. Ja nyt varsinkin kiotolaisilla, japanilaisilla on siihen mahdollisuus, mutta siinä samalla turismi kärsii ihan valtavasti. Kiotossakin turismi on oikeasti niin iso osa niitä tuloja, mitä tämä kaupunki saa. Täällä on ihan valtavasti tällä hetkellä hotelleja, jotka on tyhjillään, kun kaikki ryhmät on perunut, kaikki yksittäiset asiakkaat on pääasiassa perunut. Mä lähdin nyt kävelemään tuosta Ginkakujilta tämmöistä kuin filosofin polkua pitkin tonne eteenpäin, noista pientä joenvartta pitkin. Nämä on kaikki puut, mitkä tässä on. Nämä on kirsikankukapuita. Nämä on ihan nupuillaan, siis sillä tavalla, että niinku just ihan pian avautuu. Tämä viikko on nimittäin luvattu, että on tosi aurinkoista. Että ihan tässä nyt niinku seuraavana päivinä rupeaa avautumaan. Voi olla, että tässä kun tarkkaan kattelee, niin nytkin rupeaa näkemään jo noita kukkia. Mutta tämä on varmaan tuossa viikon päästä taas niin upea. Nyt jää oikeasti nähtäväksi, että onko mä täällä vielä huomenna, onko mä parin päivän päästä, onko mä viikon päästä, onko mä parin kuukauden päästä. Siis mä oon henkisesti ruvennut valmistautua siihen, että mitä jos mä joudunkin jäämään tänne oikeasti vaikka moneksi kuukaudeksi. Toivotaan nyt, että se ei niin kuin tapahdu näin, mutta no henkisesti varmaan pitää valmistautua siihenkin. Toivottavasti kuitenkin silloin, kun tää video tulee ulos, niin mä olen jo Suomessa. Vaikka sanoin, että noi kirsikankukat on vasta tuloillaan, mutta jotain kuitenkin näkyy. Täällä on nimittäin tosi paljon näitä lajikkeita. Ja se, mitä nyt tällä hetkellä odotetaan kovasti ja mistä pidetään semmoista säätiedotuksen tapaista kirjaa oikein
niin on Some Yoshino. Ja se on se kaikista NS-juhlituin täällä. Se on semmoinen tosi vaalea, melkein valkoinen se kukka. Et sitten on tämmöisiä vähän pinkimpiä ja oikeastaan tosi tumman pinkkejäkin olemassa. Et äkkiseltä nyt en ole ihan varma, että olisiko tää Shidare Sakura, eli itkukirsikka, joka tuolla tavalla vähän niin kuin roikkuu tuolta. Mutta näitä laikkeita on tosi paljon toisinaan keskenään hyvin samantyyppisiä. Mut ihanaa. Siis ihan on niin kuin sanotaan japaniksi, että migoro, eli nyt niin kuin paras aika katsoa just tätä. Mä tulin tässä filosofian polun päätteeksi käymään tämmöisellä temppelillä kuin Eikando. Tää on ihan tässä oikeastaan, kun se polku päättyy. En ole aikaisemmin tässä käynyt. Täällä on nimittäin Kiotossa siis 1000 temppeliä ja pyhäkköä, niin mä en todellakaan ole niissä kaikissa käynyt. Täällä kyllä saa semmoisen temppeliähkyn aika äkkiä. Mä ajattelin, että nyt jotain uusia paikkojakin tässä voisi käydä. Aivan mieletön mesta. Siis tossa on mun takana toi niinku päätemppeli. Sinne piti ottaa kengät pois, siellä ei saa ottaa kuvia eikä videota, joten sori, mulla ei ole sieltä materiaalia. Mutta siellä käveltiin niin kuin, sukkasilteen tommosia puisia siltoja ja niin kuin terasseja pitkin läpi monen tämmöisen temppelirakennuksen ja jopa vähän noustiin tonne ylös vuorelle. Eli siis yllättävän laaja alue. Siellä oli niin kuin semmosia sisäpuutarhoja, oli karppeja ja oli kivipuutarhaa ja sit aivan upeita noita liukuovia, joissa on niinku vanhoja, siis oikeasti jotain jopa 400 vuotta vanhoja taideteoksia. Siis niin upeita, siis mä en kestä. Ei saa sanoa, mä en kestä, koska kyllä mä kestän, mutta siis ihan älyttömän hieno paikka. Ja niin rauhallista täälläkin. Tää on siis Higashiyaman aluetta, eli itäistä vuoristoa, missä nyt tällä hetkellä ollaan. Tää on käytännössä tää Kioto vuorten ympäröimä muualta paitsi tuolta etelästä. Ja nämä temppelit ja nähtävyydet sijoittuu aika paljon tänne vuorille. Tässä Higashiyamalla on tosi paljon nähtävää. Mä ajattelin tänään just tulla tänne, koska tää on semmoista tosi upeata aluetta. Paljon perinteitä, paljon temppeleitä. Ja nyt, koska on siis vähän ihmisiä, niin tämä on kokemuksena aivan erilainen kuin mitä sitten normaalisti. Mulle tuli äsken ulkoministeriöltä tekstiviesti, että oletko yhä edelleen Japanissa, onko sinulla paluulento ja tarvitsetko ulkoministeriön apua, että pääset sieltä pois. Mä en vielä vastannut siihen, koska mä en ehkä nyt tarvi sitä apua. Mä nyt odotan, että sieltä tulisi sieltä Finnairilta vastaus toivottavasti tänään tai viimeistään huomenna. Mutta jos ei ala kuulunut, niin pitää varmaan vastata sit sille ulkoministeriölle, että kyllä, tarvitsen apua. Mulla on myös vähän haikea olo, koska en mä sit tiedä, että kun mä täältä tuun lopulta lähtemään pois, milloin se sitten olikaan, että milloin mä pääsen takaisin tänne. Mä tiedän, että se on semmonen ensimmäisen maailman ongelma nyt ihan oikeasti ja nyt ei pitäisi miettiä semmoista. Mutta Japani on mulle niin rakas ja mä oon viettänyt täällä viimeiset 15 vuotta enemmän ja vähemmän. Et puolet vuodesta Suomessa, puolet vuodesta täällä. Niin tästä on tullut vähän semmoinen toinen koti kuitenkin. Niin se on tosi surullista, että se epätietoisuus sitten siitä, että milloin pääsee mahdollisesti tänne takaisin. Mutta kyllä mä nyt sanon, että kuitenkin tässä vaiheessa se on tärkeää nyt päästä sinne koti-Suomeen ja sit vaan sormet ristissä, että ensi syksynä, viimeistään ensi keväänä tilanne olisi semmoinen, että tänne jälleen pääsee. Kävelin tästä sitten eteenpäin Nanzenji-temppelille, joka on tässä ihan vieressä. Täällä mä oon käynyt aikaisemmin, tää on nimittäin tosi upea paikka. Tässä on tommonen aivan mieletön portti ennen temppeliä. Ja täältä löytyy siis tosi kuvauksellinen paikka, nimittäin akvedukti, joka on rakennettu tuossa Meiji-kaudella, eli 1800-luvun lopulla. Tänä päivänä tuntuu, että tää on se kaikista kuvauksellisin paikka, nimittäin nuoria tuossa oikein
iltaa kimonot päällä, että ne pääsee se Instagram-kuva ottamaan tuossa akveduktilla. Mutta en kyllä yhtään ihmettele, sillä ihan mieletön paikka kaiken kaikkiaan. Tämä akvedukti kuljettaa vettä tuolta Bivajärveltä, joka on valtava järvi tässä Kioton vieressä, tänne Kioton kaupunkiin. Tässä on myös tämmönen söpöpuutarha, joka on erillismaksullinen. 300 jenniä oli sisäänpääsy, oli 2 euroa. Mä en muista, onko mä käynyt tässä aikaisemmin. Tää on tosi pieni, ehkä tää ei ole jäänyt sillä jotenkin mieleen, jos on käynyt, mutta aika kiva tällainen tässäkin pyörähtää ihan jälleen kerran yksi, että nuoret jäi tuohon ulkopuolelle ottaen Instagram-kuvia. Tuosta akveduktista vielä, että toi Meiji-kausihan oli sitä aikaa, kun Japani rupesi aika nopeasti sitten länsimaalaistumaan, modernisoitumaan, kun Japani avautui muulle maailmalle oltuaan suljettuna 2,5 vuosisataa. Ja kiotolaiset ei oikein sitten pitänyt tosta, että ei me tuollaista länsimaalaista akveduktia haluta tänne, mutta kyllä siitäkin on ruvettu sitten täällä loppujen lopuksi rakastamaan ja mun mielestä sopii tosi hyvin, tuo semmoista kontrastia tälle alueelle. Tosi niin kuin näkemisen arvoinen paikka kyllä tämäkin. Tuli nälkä ja vähän temppeliähkö, niin mä tulin tänne keskustaan ja kävin syömässä itse asiassa koko Kurryssä, joka on ihan paras paikka. Me ollaan tehty siitä videoita, niin voitte katsoa niitä myöhemmin. Ja otin jälkkärijätskiä, tulin tähän Kamogavajoen varrelle sitä syömään. Jätski on varmaan kohta sulanut, koska mä kokeilin jo 2 istumapaikkaa tässä, mutta tuli semmosia pieniä ötököitä ihan sikana jotenkin. Semmosia vihreitä, mitä kirvoja tai jotain siihen pyörimään. Niin nyt on 3. paikka. Tässä on vähän äänekästä, kun tässä juoksee tää virta justiinsa. Mutta eipä ole ötököitä. Ja päivä on ollut tänään tosi kaunis. Nyt vähän rupeaa pilviä kerääntymään, että se lupasi, että iltapäivällä tai illalla saattaa tulla vettä. Mikä on siis siinä mielessä hyvä juttu, että ehkä sitten huomenna taas luonto on jo heti paljon heränneemmän näköinen kuin tänään. Mutta siis tänään on ollut oikeasti tosi lämmin, siis yli 20 astetta. Siinä missä viime viikolla tuli siis yhtenä päivänä vähän lunta. Että aika nopeasti kyllä lämmennyt tää keli nyt tässä. Mä jään tänne vähän nauttia tästä iltapäivästä ja mä nyt lopetan tämän videon tähän. Kiitos kun katsoit ja me nähdään ensi kerralla. Katsotaan missä se nyt sitten onkaan. Moikka!